Uutisista hyvää päivää. Junaliikenne on takkuillut pahoin pakkasen vuoksi. Osa junista ei ole päässyt kulkemaan lainkaan ja osa on kulkenut erittäin hitaasti. Useat kaukoliikenteen junat ovat olleet myöhässä, mutta ongelmia on ollut myös paikallisliikenteessä. Helsingissä Oulunkylän kohdalla korjattiin kiskovauriota aamuyöhön saakka ja vaikutukset heijastuivat pitkälle päivään. Radoilla on ollut myös vaihdevikoja. Pääkaupunkiseudulla myöskään osa busseista ei ole päässyt liikkeelle pakkasvikojen takia. Metron hyytyminen aamupäivällä pysäytti senkin liikenteen pariksi kymmeneksi minuutiksi. Kyllä tässä 40 minuuttia on tullut pyörittyä näitä hissejä. Tosiaan tässä jälkikasvuakin näyttää olevan, niin mitenkä toi 40 minuuttia on kulunut? Aika hitaita minuutteja. Nyt sattuu näköjään justiin tulemaan vihdoinkin juna. Että loistavaa. Hyvä VR. No, tämä on vähän yllätys, koska mä uskoisin, että kaikki Suomessa pitäisi toimia. Mutta tämä on ensimmäinen kerta täällä Helsingissä, kun on niin pakasta, että tämä on semmoinen kove. No kyllä muuten menisi, mutta tässä on miinus 20, niin kyllä tämä vähän tietysti kiristää. Mutta ja sitten tämmöisen 3-vuotiaankaan, mutta ei tässä nyt mitään. Itse asiassa sieltä juna tuleekin tossa, niin oikein sopivasti. Niin.